Polkuhotelli on luontohotelli luontoa arvostaville ihmisille, yrityksille ja yhteisöille. Olemme Nuuksion kansallispuistossa keskellä koskematonta luontoa, mutta vain reilun puolen tunnin päästä Helsingistä. Valoiset ja uudistetut 24 hotellihuoneet ovat hyvä paikka rentoutua luonnossa olemisen jälkeen. Huoneet soveltuvat loistavasti pariskunnille ja yrityskäyttöön. Valtaosassa huoneissa on oma parveke tai terassi. Korkeat ja modernit huoneet luovat tilan tunnetta ja antavat tilaa hengähtää ja nauttia ympäröivästä Nuuksion luonnosta. Tule kokemaan luonto perheen ja ystävien kanssa. Tai anna meidän järjestää yrityksellesi tehokas yritystapahtuma, mistä lähdet rentoutuneena kotiin.